Paavo Valkari, taas Wolfsportissa. Taas Wolfsportissa. Täällä on melkein toinen koti. Niin, ei ole tarvinnut makupussi ottaa mukaan. Ei ole vielä. Sen lisäksi, että pelaat nyt edustusjoukkueen tasolla, niin vedät junnuja. Joo. Kiiviluoma kutsui mut tähän mukaan ja mä lähdin mielellään mukaan tähän. Mä oon aina viihtynyt nuorten kanssa ja näin, niin lasten kanssa kiva olla. Ja foodista mä rakastan, mä toivottavasti nämä lapsetkin rakastaa ja niitä on kiva yrittää tuoda vähän sitä omaa, ehkä vielä nuorta energiaa siihen, ne jätkät vähän ehkä oppisikin multa jotain. Näet sä silleen, niin kun oot sä miettinyt asioita niin pitkälle, että pelaamisen jälkeen sitten se on sitä valmentamista, että sä haluat niin kun olla jalkapallon kanssa sitten koko ajan tekemisissä? Kyllä mä, no en mä nyt oikeastaan suoraan sanoen, mä oon miettinyt, että kyllä mä haluan pelaa niin kauan kuin mä pystyn. Että kyllä se niin kuin on huomannut tässäkin, että kyllä se pelaaminen on vaan se, mikä on parasta. Että voit kysyä keneltä vaan vanhalta pelaajat, joka on valmentaja, niin kyllä se pelaaminen on vaan parasta. Mutta ehkä tulevaisuudessa, jos mä tykkään vielä rakasta jalkapalloa silloin, niin ehkä mä sitten voin vielä tehdä sitä silloin, että se nähdään sitten. Mitä faija sanoi, kun sä lähdit valmentaa? Ei sanonut mitään, että en mä tiedä se. kyllä. Kysytkö sä vinkkejä? Kyllä ehkä enemmän siinä, että kun kumminkin eri niin kuin miehet ja nuoret, niin Simmokin on valmentanut noin nuoria, niin se on kumminkin vähän niin kuin, pitää olla sellainen esimerkki. Sitä mä niin kuin haluan, niin kuin, että eletään sitä niin kuin, semmoista niin kuin ammattilaisurheilijan elämää. Niin kuin, että sä teet oikeat valintoja kentän ulkopuolella. Nyt nämä on vielä nuoria. Mä haluan, että ne hoitaa koulu. Se on vaan, Suomessa meillä on hyvä mahdollisuus, että koulu pystyy hoitaa samaa kuin pelaa jalkapalloa. Niin mä vaadin jätkät, että ne on tehnyt kaikki läksyt. Ja suoraan, jos vanhemmat sanoo, että koulu ei mene hyvin, niin sit jätkä ei tule treeneen. Niin se vaan on. Että se on vaan sitä niin kuin sitoutumista siihen lajiin. Sitten sä hoidat koulua ja sitten pystyt pelaamaan futistia samalla. Niin sitten sä pystyt antaa kaikkesi jalkapalloa sitten. No mites toi tasapaino oman pelaamisen ja treenaamisen ja koulun kanssa sulla itellä sujuu? Paljon se vaatii? Vaatiiko se niinku uhrauksia? No siis eihän mulla paljon vapaa-aikaa muutenkaan. Se aika, mitä jos mulla itse on treeneissä, niin silloinhan se on pelkkää huilaamista, palautumista. Et tässä on ihan hyvä tämmönen, pääsee vähän kotouta pois, pääsee olemaan täällä. Se on ihan kiva, että ei mulla oikeastaan vapaa-aikaa jää melkein. No miten, minkälaiset oli ensimmäiset fiilikset, kun kuulit, että lähdette Stadista Seinäjoelle? Katsoitko se kartasta ensin, että mikä se Seinäjoki on? Ah, joo. En ollut ikinä kuullutkaan Seinäjoelle vielä silloin. Mutta siis mä oon ollut vaan kiitollinen tässä kaikessa, mitä täällä on ollut. Et kaikki ihmiset on ollut tosi mukavia koulussa ja täällä, niin se on ihan kiva. Kaikki on niin lähellä, tää pystyy olemaan tosi hyviä. Ei mitään valittamista oikeastaan. Mutta oot viihtynyt täällä? Joo, viihtynyt tosi hyviä. Mä oon saanut hyviä Seinäjoelta, hyviä kavereita ja joukkuekaverit kaikki, niin täällä viihtyy hyvin. No kerros vähän tämän kauden jutun, sä oot liigajoukkueen mukana ja päässyt pelaamaan kivasti ja ihan ok mennyt. Sä et ollut maali seille, kun tuli dunkku. Joo, en ollut, että se oli vähän ikävä peli, että heti jos vastustaa tekee alkuun 2 maali, niin ihan sama kuin hyvin me pelataan sen jälkeen, niin on vaikeeta. No sanot sä coachille, että hei coachi, katso, että mä oon torjunut vaan voittoja. Mä tein. Miten paljon saat oppia Mikulta? Siis niin paljon. Niin kuin toi mikä meillä oli jo viime vuonna, kun oli Jere ja Miku, ja se oppii niin paljon nyt Mikult koko ajan, niin sit saa pieni vinkkejä. Meillä on, niin kuin mä sanoin, meillä on hyvä tiimi siinä ja joka päivä meillä on maalivahtivalmentaja. Mä en tiedä onko. Meillä on aina maalivahtivalmentaja. Meillä on aina monta veskaritreeniä, me pystytään tehdä niitä asioita, pystytään olla joukkueen kanssa, veskari otetaan huomioon joukkueessa, kaikessa. Mä en tiedä, onko parempaa paikkaa kehittyä. No sä kävit viime vuonna pelaamassa pari lainapestiä vetämässä. Joo. Ja viimeksi olit Salpassa. Minkälaista Salos oli? Salos meni tosi hyvin, että niillä oli selkeä tavoite, että ne halusi säilyä sarjassa, vaan niillä oli mennyt monta peliä ilman voittoa ja paljon maaleja oli mennyt. Ja niin minä Arttu mentiin sinne, Arttu puolustopääpelaaja ja mä maalivahti, niin tosi hyvin meni. Mun mielestä saatiin 2 tosi tärkeät voittoa. Maarihamina vieraissa oli tosi tärkeä voitto. Niin. Sitten ne säilyi sarjassa. Se oli tietenkin hyvä Salpa. Niillä on kuulemma tänä vuonna nuori jengi kanssa. Niin. Se on ihan hyvä. Oli ihan Tepsika 1-1. Niin, ei. Ja mulle, niin kuin mulle tosi hyvä. Mun mielestä viime kausi oli tosi hyvä. Mulla oli edelliskausi, mulla oli tää käsi murtunut, niin se oli tosi vaikea kausi. Ja nyt viime vuonna pääsi hyvää kuntoon ja pääsi pelaamaan melkein joka viikko. Se on tärkeää, että kumminkin haluaa pelaa joka viikko. Niin
tosi hyvin mun mielestä meni viime kaudella. No mitäs täällä tänään? Täällä on 0-4 ja yksi jengi mukana ja sitten 0-5. Miltä se vaikuttaa? Ihan hyvältä, että tässä on, meillä on nyt 0-5, niin meillä on kaksi joukkuetta täällä turnauksessa. No ehkä tulokset ei ollut sitä, mitä me halutaan, mutta nämä harjoituspelejä, kaikki vähän kierretään pelaajia, katsotaan vähän, että kaikki saa sitä pelituntumaa, mikä kesällä pitää olla sitten, että jaksaa pelaa niitä pelejä. Ja hyvältä on mun mielestä ihan näyttänyt. Oikeita asioita pyritään tekemään koko ajan, mutta... Niin. Ei mitään. Ei mitään. Kiitoksia kovasti. Ei mitään, kiitos paljon.